Katsotaan, jos saa tätä pelata. Mistäs? Tossa on. No nyt kun pitäis sit osata painaa. Olisiko noi timantit? Ei. No, ne on lukittu vissiin. Hyvä. Ei tullu muuten mitään. Pistäis nyt se auto avaamiseks päälle. Se yhden krediitin voi. Pankkikäyttöön tuolta. Ylhäältä. Voitot meni sinne pankkiin. Okei, noin autokortti lukittu. Joku bonuspeli. Avante. Tres. Guardalo. Premio. Tuolta toi yläpeli käy. Sieltä tuli se lasillinen. Siihen loppuun.